No joo, tois tommonen moneen kerran tehty tuota Opelin moottori hässäkkä. Joo, semmonen vekoti. Laitellaan venttiileitä paikalle, nyt on simmilevyjä ja kaikkeen viritetty niin kauheasti, että en tiiä. Mitäs vitun reikää mä nyt oon tekemässä? Olisikohan se tämä näin? Siinä on kolmonen. Ykkönen, kakkonen, kolmonen, no niin. Joo. Eikö siinä sitten? Kevyitsi pois. Kevyitsi pois. Ihan kevyesti. Ihan kevyesti kussi. Ei liikaa. Noin. Voitais asentaa se tuonne ja sitä nyt väästään vielä tosta. Tiivistä pinta. Joo. Sitten etellään tonne kumiväreille tästä. Vaan sinä pois. Tullaan sitä valuuttaa sinne kumittu just sen takia, ettei se mene sinne kovin pahasti se öljy, niin se voi olla, se on varmaan nyt sitten aika kova tässä näin just noin. Joo. Olisikohan mä käännetty tätä systeemiä tässä. Tää tauko, mutta en mä malttanut kauan taukoa pitää, mä rupesin jatkaa. Jatkaan samaan tien. Kävihän mä tässä kai syömässäkin jo aikaisemmin, mutta... Tai hetki sitten. Hetki sitten syömässäkin. Mitä mä sen jälkeen saan, kun mä sen jälkeen vasta kuin yhden venttiilin vaan. No miten se on? Hyppiin taas ruokan jälkeen. Sitten laitetaanhan jousi sinne. Tuonne ja... Olihan se... Tuommoiselta se näyttää, joo. Tämä mikä maailman paras tämä puristi, mutta juuri sen verran tekee. Pitäis yrittää saada niitä jousia sinne. Ei mitään jousia kuin sokkia. Ne on niin pieniä, että ne on kinkkisiä. Kinkkisiä välillä vähän. Joskus ne menee helposti ja joskus vähän vaikeammin. Toivotaan nyt, ettei mene niin kauan tuossa. Ollaan yhdessä. Aikaisemmassa. Tää muljua ja pyöriä, tää ei sitten pysy kyllä yhtään tässä. Ihan holtitonta meininki. Ava holtit, mutta tästä kun ei näekään mitään.
Se uraa ei tule. Okei, millä kohdilla? Kato, se meni siihen. Saatais toinen vielä. Tuonnehan niitä pitäisi tökkiä. Sinnehän niitä pitäisi upottaa. Joo. Nyt se taas pyörii kuin onnen pyörä saakeli tää juttu tässä. Se ei niinku voi niinku pysyä siinä. Kato. Tämä on ihme, että meni tämä nyt näin kätevä silleen. Aikaisempikin meni ihan. Sit se irtos siitä, kun mä rupeen tätä ruuvaa tekemään. Mä heikostin siitä. Näin nopeasti, kun niitä saisi täkittyä, niin ei siinä sitten, mutta kun tuo äsken, mikä just laito, niin kaikki kun onnistui samaa tahtia, siinä on ihan kiva juttu. Kiva juttu sillä lailla. Onko täällä pyykästään vähän tota syleenillä nyt töhniä siitä ylimääräiset paskat pois siitä. Noin. Ykkönen, kakkonen, kolmonen. Tähän mennessä on mennyt ihan oikein. Siinä on nelonen. Mitäs mun sitten piti tehdä? Mutta kun välillä vähän katkoo tuo ajatus. Katkoo pikkusen välillä tuo ajatus. Vähän sitä öljyä. Ei kannata hirveesti laittaa sinne ihan. Ihan kevyt kerran. Tää on se chili. Ai, sinne kumiin kanssa. Vähän lisää. Tää sitä vähän oli. Lisää siitä, niin kyllä se ylimääräinen tulee sitten sieltä. Johonkin suuntaan pitäisi mennä sitten. Ei muuta kuin puristinta. No niin, jousi vielä. Juuri siihen vielä. Mikäs se on ja se rukee neljä. Tee hitto kun menee väärin.
ärsyttää sen verran parempi katsoa pari kertaa, että nyt on varmasti sitä oikeastaan kivointa hommaa tää ruuvailu näiden venttilien kanssa, varsin kun on sokaat. Sokaat on välillä vähän semmosia. 16 kappaletta ruuvua, niin se tuntuu vähän. Jossain vaiheessa se on täysin onnistunut, mitkä eikö nää lopu koskaan. Rupee tupeltanut. Aika kiilasokkiin. Siinä voi vähän ruveta, jossain vaiheessa menee hermot. Jossain vaiheessa vähän menikin jo hermot. Enkä vasta kuin neljännessä menossa tässä. Puristi ei ole kyllä mikään paras mahdollinen. Taisin jo siitäkin sanoa äsken. Tiedän mitä on sanonut ja mitä. Tässä on kyllä se sopiva malli. Se hurahti sinne. Pakko saada nuo pakoventtilit tänään mä. Huomenna vitsi, nää tuskalla molempaa puolta. Mä saisin nää tänään tähän, niin mä otan sitä. Imuventtilit huomenna vasta. Talakaan taas menee silleen, että rupeaa nää käätkin väpäättää, niin sitä ei tule yhtään mitään. Katso. Ai, en tiedä, että se oikein. Ja tää oli vasta neljäs saakeli. Okei, hyvä buukiin pääsee, niin sitä tiedä, miten sitä innostuu. Multa katkaista hyvää buukia. Tää videointi voi olla, että tää rupee katkoon pikkuhiljaa. Kuvaat on vaikka sitten siinä vaiheessa, kun mutta on vähän niinku, jos tässä nyt katkaissaan. No loputkin neljä tuohon, katsotaan. No niin, nyt siinä olisi kaikki paikallaan. Sitten loppusilaus tehdä, riittäisikään mun kääntä. Hemmeti vehkeen kanssa. En tiedä mitä mä kuvaan. Kuvaa. No, en tiedä mihin se aikaisempi video katkesi, mutta varmaan siihen naputukseen. Me nyt on naputeltu. Sitten tulisi, jatketaan imupuolta. Mä nyt laitan sinne nää jouseolle simmilevyt. Tämmöset joutuu värkkään. Itse leikkeleen näitä, kun ei niitä meikäläisen budjetilla oikein löytynyt mistä. Tuossa on uudet kummit sitten imupuolelle kanssa ja tämmöstä levyistä joutuu
Joo, tuota porakone sorvissa vääntää nuo simmilevyt, missä niitä nyt sitten on. Tässä niitä on. Tuossa niitä nyt sitten on. No, tuolla on yksi. Täytyy ruveta asentamaan siihen tahtit. No niin, siinähän niitä olisi putsattu. Siitä. Sinne joku yksi. Nyt jotenkin, noin se tippui sinne. Tuliko se? Pitäisi laittaa sille järjestykseen, että on varma, että joka paikassa sitten on jotakin koheiltaan. Tuolla on ja sitten heti siihen levyyn päälle tästä. Jousikuppi siihen heti. Nyt se meni sinne jonnekin. Oi voi, voi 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 voi. Ei mennyt ihan niinku niin kätevästi kuin ajattelin. Siellä on se simmilevy. Noin, nyt siinä on tuo ja seuraava simmilevy. Siinäkään joku yksi semmonen. Se meni sinne. No siellä nyt on kumminkin. Tuossa mä vähän ölisin noita. Ölisin näitä. Esikäsittely. Esikäsittely näin. Vähän öljyä sinne. Laita aina vähän liikaa kaikkea, mutta yritetään täällä nyt tehdä sillä lailla. Milläs lailla? Niin sillä lailla, että otetaan sitten liiat sieltä pois. Vähän pyykästä. Varrenkumit, ei varrenkumeja, vaan venttiilivarrenkumeja. Otetaan ne sitten vielä sinne. Sitten täytyy lähteä kyllä muihin hommiin. Melko varmaan tarkoittaa tuota semmoista hommaa kuin että tuota mennään vähän niin kuin nukkumaan tai yrittää ainakin nukkua. Taas vähän niin kuin hommat pyörii päässä, niin miten sitä saa. Kun ei hirveästi väsyä. Eri asia, se olisi ihan loppu, mutta tekisi meillä jatkaa, mutta kun menee sitten huominen päivä ihan mönkää, kun illalla herää sitä ihan tukkaa takana, kun auringonvalossa niin paljon parempi touhuta. Vähän edes näkisi kohta, se on pimeä aika, niin voi jumalkautta, mä sanoin sitten taas pallo se kaiku. Tulee tuo syksyn pimeys. Kästää nyt tuo. Eikö talven pimeys? Tää on 11. Se käy katoa just tuo. Hienosti nyt tällä saadaan sitten tuupata siellä kaikki on. Ja vähän huono kuvata. Ei sinne näe kyllä mitään sitä kuvaa, kun en mä näe itekään. Vaikka mistä kahtu. Sillä lailla niitä sinne sitten tökitään. Sillä lailla niitä sitten vaan sinne tökitään näitä kummeja. Kummeja tuota. Tää meni pohjaan. Sormilla kokeilla tuo ainakin. Hyvin kiissiin. Sillä lailla. No niin, kumit on siellä. Siellähän ne nyt sitten on. Mut kävi semmonen yksi paskamainen juttu. Ei tästä oikein näe.
Ei sitä kyllä näe yhtään mitään. Mut tosta hajos. Tosta näkee. Tosta meni jousi. Jousen saa siitä rikottua tää. Vähän pyörähtää hylsy, se jää vähän tääkin se jousi sinne väliin. Eli ei muuta kuin lisää säätöä. Otetaan jousi pois. Kumia mä en rupee kyllä. Vaihtamaan enää siihen. Mä vaihan tän jousi. Mä vittu saisin sen pyörittääkin. Se on jossain se jousi. Se on kohta jossain. Jossakin. Unohtuu sinne, niin se on sitten jossakin siinä. Siinä se on. Enää, joo. Siinä se on, mutta mulla on näitä melkein mennyt nämä vanhat kumit. Mä sain sen verran ehjänä nämä pois. Että. Näillä nämä on aika uudet. Autolla ei ole ajettu kovin paljon, kun mulla kävi pien kämmi siinä. Pien kämmi kävi siinä, mikä se nyt on se. Viime asennuksessa mulla oli vittu liian paksut ne simmilevyt siellä venttiilin jouse alla, kun niitä vanhalta venttiileitä koneistettu. Niin, mun piti sitten purkaa uusiksi tää juttu. Niin, semmonen homma, että pikku juttu. Onks tää päällä? Tää on päällä meillä. Mites tää nyt oikein nähdään tää juttu? Mites tarviiko tässä sitä enää nähdä näillä nuorissa? Mä oon ne käet sinne, kun laittaa puhelimeen eteen. Ei tää kato onnistu vaikka. No, jos se pysyis siinä. Niin. Ajattelin tämmöisellä meiningillä yrittää nyt saa se. Hitto, tää on magneettimeissi. Ei persee. Irtoon nyt siitä. No niin. Missä se näkyy? Siinä niin. Nyt vaan. No niin, se on siellä. Peukalolla muljautti sen sinne. Se on siellä. Kyllä. Sehän onnistui sitten ihan hyvin. Tuolla ei, tästä enää, mutta tuolla on jousi. Tuolla. Joo. Siellä näkyy. No nyt se on siinä. Huomenna jatketaan. Tyy vähän siivota tässä. Tappaa en minä mitään paljon siivoilla. Mikähän se tämä oli?
Antaa sulla niitä. Joo, kun ne aikaisemmat simmilevit Jumalan kautta, ne oli tämmösiä. Ei vittu, mulla tuli mittavirhe. Pien mittavirhe tuli silloin. Niin. Sitten kasasin kaikki ja ei se muuten näillä käynnissä ollut. Siinä oli yksi toinen juttu silloin. Niin. Se käynnissä, mutta ei se näillä simmeillä käynnissä ollut. Niin. Sitten kasasin sen kumminkin uusilla kumeilla ja noilla mitkä liian pöllönä laittoi liian paksut simmilevyt, niin ei siinä muuta auttanut kuin ottaa uudestaan venttiilit irti ja vaihtaa ne simmit sinne ja pakkohan oli ne kumitkin vaihtaa, kun siinä helposti käy, kun niitä repii irti, että ei niitä viihti toista kertaa parempi sitten laittaa, kun kerran on laittanut. Kerran säkeli tähän nää polun laitettu, niin laitetaan sitten. Joo, hei vaan. Tämä päivä on tässä. Tai yhdessä ei ole enää. Että hei vaan, hei. Hei vaan, hei. Täytyy kahtoa, milloin mä tosta taas pääsen. No otetaan siitäkin. Oi perhana. Pikaa juttu. Mä oon sitä vähän sisätilaa. En tiedä mitä mä oon viime videossa. En oo tästä ottanut. Pintamaalia vähän tänne sisälle, kun siellä on joku musta pohjamaali. Ikkunakarmit ja kaikki. Putsasin hyviä. Purin tuo lämmönlaitteet tosta pois ja semmoista, ja nyt on se sitten konehuone pitäisi heittää sinne vähän sinkkimaalia ja vähän maalia päälle ja se on sitten siinä. Ja niin, tännehän tuli, täällä oli sormen mentävä reikä täällä koteen tuossa, niin sinnehän piti. Oot niin jarrutehosteet ja nää puri sitten ja polokimet puri ja siihen sitten piti vähän hitsata tuohon. Peltiä tää oikein kunnolla, niin se on tuonne asti. Ja täältä pitäis vähän putsata, pyyhkästä tuota. Tuolla on pienruoste meininki, ne pitäis putsata ja putsata ja ruostesuojata ja maalata sitten. Joo, semmoista. Tää ei muuta kuin hei vaan, hei. Loppeleihin.